Morjesta, se on Markus tässä taas, terve. Nyt pääsen ensimmäistä kertaa ihan noille oikeille talvireiteille. Just on tänään aamulla ajettu sitten toista kertaa noita talvireittejä, ja nyt lähden kiertämään ton Kesänkijärven. Itse asiassa pääsis kyllä jo Ylläsjärvelle saakka noita talvireittejä pitkin, eli ihan hyvältä vaikuttaa, että mä ne 50 kilometriä niitä on valmiina, että vähän vielä noita kauempia reittiä uupuu, mutta nyt tämmönen nopea pyörähdys, eli tästä kotoa Äkäslompolon jään yli ja siitä sitten Kesänkijärven rantaa pitkin ja sieltä kierretään sitten Kesänkitunturin ympäri mennään, sieltä tulee sitten Hangaskuruun ja sieltä sitten Karilan kautta ja sitä taas sitten Äkäslompolon ja niin edespäin. Eli mennään katsomaan, miltä nämä nyt näyttää. Jees, ennen kuin päätin tonne ulos lähteä, niin mähän lähdin katsomaan täältä Interwebsistä, että mitä reittejä on niin kuin ajettuna ja auki. Nyt tämä kyseinen kuvausvideo nyt tulee nyt tästä vähän viiveellä, koska mulla tallentaminen ei onnistunut silloin, kun tätä oikeasti tein. Mutta tosissaan Ylläksen sivuilta kun menee, niin täällä sitten heti ensimmäisenä tähän tarjoaa tässä näin, että osta kartta. Tai sitten voi mennä täältä tuosta Ylläksen ulkoilukartta. Ja mennäänpä sinne ja se sitten tosta voi käydä ostamassa, mutta minä olen sen jo ostanut, eli mä klikkaan sen tosta suoraan, jolloin mä pääsen tämmöiseen tähän maksulliseen sisältöön, eli tuossa ilmaiskartassa ei näy aina välttämättä ihan kaikki, ja että niin kun, mitkä kaikki on just millä hetkellä ajettuja, kunnostettuja, mutta tässä näkyy niin kuin reaaliaikaisena. Jos yhtään reklamoida haluaisin, ja minähän haluan, niin ja jostakin syystä näyttää nämä ladut tässä pelkästään, eli ne saa täältä vasemmalta pois. Eli niistähän me ei ole niin ollenkaan kiinnostuneita, vaan sitten täältä löytyy sitten talvipolut läskipyörille ja kävelyyn, niin siitä kun painaa, niin sitten näkee, että mitä reittejä on valmiina tai milloin on ajettu. Tällä toisella puolella on selvitykset, eli vihreä on alle 12 tuntia. Tuolla itse asiassa tällä hetkellä on juuri menossa tonne Hangaskurun suuntaan, tai oletan, että siihen suuntaan se on menossa, koska sieltä sen jälkeen on vielä ajamatonta, niin tuo reittikone. Ja sitten täällä näin näkyy sitten aina millä värillä. Tuossa nyt näkyy esimerkiksi oranssilla näkyy sitten tää mikä menee kellokkaaseen tuolta Kesänkijärven päästä. Ja sitten näkyy pinkillä, näkyy täällä sitten Kotamajalta Karilaan ja sieltä sitten Äkäslompoloon välinen pätkä, minkä todennäköisesti just tänään kohta ajavat sitten sen. Ja sitten harmaalla näkyy yli 7 vuorokautta. Ja se tarkoittaa nyt käytännössä semmoista, että niitä ei tänä vuonna ole vielä tehty. Eli nyt sitten nämä muut värit on sellaisia, mitkä on tehty. Kovin semmoinen pehmeähkö on tuo pinta vielä, että silleen ilmanpaineet pois noista renkaista, eli hyvin leveällä läskillä sinne sitten ajamaan. Ja älkää mielellään kävelkö, siellä on aika pehmeä vielä, se menee se pinta rikki sille. Että jos nyt haluaa mennä kävelle, niin laittakaa lumikenkää jalkaan, että tulee vähempi ongelmaa siellä sitten. Nyt jos sitten miettii, että mihinkä kaikkialla tällä hetkellä pääsee, niin nyt on Velhonkota. Mähän nyt sitten lähdin tekemään sellaista, että mä lähden tonne ensin tästä Äkäslompolon rannasta. Mennään sitten, otetaan muuten vähän se suurempaa kuvaa. Nyt meni vähän jo liiankin suureksi, noin. Eli tuosta Äkäslompolon yli ja sitten tästä tänne Kesänkijärven rantaa pitkin tonne Kesänkijärven kodalle. Ja siellä on myöskin laavu ja siellä löytyy sitten myöskin Kesänkin keidas siitä vierestä, mutta nyt en ajatellut pysähtyä siinä. Sitten sieltä sitten tonne Latvamajalle ja Latvamajalta sitten tänne Hangaskurun kodalle ja täältä sitten Karilaan. Ja sitten suunnitelma oli sellainen, että sitten
tuosta sitten takaisin tähän äkäslompololle ja siitä sitten jään yli, mutta sittenpähän kuulette, että mitenkä mulle oikeasti kävi, että menikö niin vai menikö jotenkin muuten. Sitten jos nyt miettii tälleen niin kuin mitä voisi ajaa, niin tosissaan tonne vielä pääsee sitten tonne Kotamajalle saakka, pääsee nyt myöhemmin talvella sitten kun avautuu nämä reitit sitten tänne Elämänluukulle ja sitten tuonne Peurakaltioon, niin ne on semmoiset kivat reitit kanssa tästä Äkäslompolosta. Mutta sitten Äkäslompolostahan sitten voi mennä myöskin Ylläsjärven puolelle, eli tällä hetkellä vaihtoehtona on ainoastaan täältä Latvamajan kautta. Sieltä mennään sitten Ojanlatvaan ja sieltä Kahvikeitaan kautta ja sieltä sitten Kondoliaseman kautta ja sieltä sitten päästään kylälle ja kylältä päästään Aurinkotuvalle ja sieltä sitten päästään takaisin tonne Kondolille ja sieltä sitten taas sitten samaa polkua sitten takaisin. Myöhemmin talvella kun sitten aukeaa täältä Velhonkodalta sitten tänne niin kuin Tunturijärven laavun kautta niin sitten tänne Luosun suuntaan ja sieltä sitten tänne Aurinkotuvalle, niin tässä pystyy sitten ajamaan tämmöisen niin kuin Ylläksen alueen ympäri lenkin, eli ajaa vaikka tuosta niin kuin, tai minkä suuntaan nyt haluaakaan sitten ajella voi ja pääsee sitten Luosuun ja muualle. Mutta tällä hetkellä nyt on se, että nyt jos on täällä Ylläsjärven puolella on, niin täällä voi ajaa tämmöisen ympärilenkin, tai sitten jos on Äkäslompolo Ylläsjärven väliä, niin tämä on nyt sitten ainut reitti tällä hetkellä, mistä sitten pääsee. Tätä videotahan minä teen yhteistyössä Helkama Veloksin kanssa, sieltä helkamaveloks.fi löytyy nettisivu ja sieltä voi sitten käydä selvittämässä esimerkiksi, että minkälaista sähköpyörää nyt sitä niin kuin itselle haluaisi niin kuin valita ja selvittää, missä voi koeajaa ja mistä löytyy huoltopaikkoja. Sieltä löytyy sitten Helkama sähköpyörät ja voi joko katsella kaikkia tai lähteä tuolta sitten vähän valitsemaan, että minkälaiseen käyttöön on. Itsellähän mulla nyt on sitten tommonen niin kuin fatbike, eli missä se nyt on. Tuolta löytyy meikäläisen pyörä. Eli tämmöisellä fillarilla olen itse liikkeellä. Mutta sitten jos nyt miettii vaikka tuommoista niin kuin kesäajelua enempi maantiellä, niin sitten ehkä kannattaa katsoa vähän kapeampi renkainen versio tai jos maastopyöräilyä kesäoloissa harrastaa, mutta tälleen talvikäyttöön, niin tää on ollut kyllä sangen loistava peli. Tästä lähtee Joonin kauppa on tuolla päin ja sitten tuonne suuntaan tästä Vyöpuun keinun vierestä lähtee noin talvireitit. Toki Velhonkodalle lähtee toiseen suuntaan, mutta tästä tonne Kansallispuiston suuntaan jos haluaa lähteä, niin tästä ne menee. Mut nyt mä vähän pikkasen tuolla on noin tuoreet reitit, vähän pehmeät, niin mä vähän pikkasen vähennetään painetta tuolla renkaassa, että saadaan semmonen niinku leveämpi tosta pinnasta, millä mennään. Olisiko se noin ja sitten katsotaan. Menenpä näille ja sitten katon, että jos vielä tuntuu kovalta, niin sitten korjaan tuolla, missä meillä täällä on. Tuolla. Eli idea tässä paineiden laskussa on se, että toi rengas sitten kun se painuu vähän kasaan, niin sitten se on leveämpi. Ja kun se on leveämpi, niin se ei niinku työnnä. Tulee pienempi paine siihen. Renkaan alle, jolloin se reitti pysyy paremmin
ehjänä siinä alla. Eli jos sitä joku vetäsee läpi, niin sen jälkeen se on sit niinku se pohja on sitten niinku toistaiseksi mennyt, kun siihen tulee sitten uusi pohja. Eli nyt tässä vaiheessa vuotta älkää missään tapauksessa lähtekö kapean renkaisilla pyörille. Ja sitten jos lähdette fatbikella, niin aika pehmeillä renkailla, niin ei sitten tule niin paljon tuhoa. Mitä useampi sitä ajaa silleen niin kuin rikkomatta sitä pintaa, niin sen parempi siitä pinnasta kova pohja sinne tulee ja sen parempi reitti me saadaan sitten niin kuin pidemmän päälle. Ja tässä jäällä kun menee, niin pitää vähän katsella noita hiihtäjiä, että ei tule osumaa. Tää meni tässä yhdessä kohtaa ladun poikki, taitaa mennä kohta tuolla vielä uudestaankin ladun poikki. Kohta käännytään tonne oikealle tuolta. Ja sitten nyt pitäisi olla sitten olemassa ihan semmonen niin sanottu perille saakka reitti sinne. Eli se ei tarvitsisi mennä noita teitä pitkin, mutta katsotaan mikä on tilanne. Ainakin kartan mukaan näin olisi. Kohta me nähdään kuinka hyvin se on merkattu. Tässä muuten ehkä näkyy, saattaa olla näkymättä. Mahdollisesti näkyy teillekin, kun tässä on kelkalla vedetty. Tässä siinä on perässä semmonen lana tai mikä lie nimeltään, jonka avulla sitten nyt me ihmetellään, miten tää jatkuu tästä. Kun varmaan tonne. Joo, tonne se olisi mennyt. Vaihdetaan tosta. Joo, tuonne se menee. Mentiin hetken matkaa latua pitkin, vaikka ei olisi saanut. Eli me mennään nyt. Onpa muuten mennyt. Tää on tänään tehty tää reitti ja on ollut jo käpöttelijää tässä, että pyöränjälkiä ei ihan hirveästi näy, mutta kävelijöitä on jo ollut, että varaudutaan siihen, että siellä saattaa tulla kulkijaa vastaan selkä edellä. Ja tosissaan näitä ladun ylityksiä on siellä täällä, että semmoista ymmärtäväisyyttä puolin ja toisin olisi hyvä, että sekä hiihtäjät että pyöräilijät niin ymmärtäisivät sen, että täällä on muitakin liikkeellä kuin vain itse. Jaha, tonne mennään. Vähän niin kuin olisi yksi pyörän jälki ollut ennen mua. Mutta tämähän on aika jees kunnossa tämä kuitenkin jo nyt. Kovahan tää ei oo. Eli jos tähän nyt tulisi semmosella kapearenkaisella, niin läpihän tää siitä menisi. Mutta näin fatbikella, niin pehmeillä renkailla, niin varsin jees. Katsotaan vielä, että pitääkö vielä ottaa pois, mutta takarengas mulla varsinkin on aika pehmyt. Tosin siellä niin mulla ei ole jousitusta, niin se on niinku se, ja paino on enempi siellä, niin se on parempikin olla, että se on niinku se ainakin pehmeä. Eturengas ei niin samalla tavalla aiheuta tässä ehkä nyt ongelma. Oli siinä pieni tommonen. Katsotaan mitä tehdään. No, vean ensin näin ja muutan paineita, jos siltä tuntuu. Ja sit jos käy niin, että otin liikaa, niin saan sitä pumpattua lisää. Ja täältä nousee taas ladulle. Ja mistähän se nyt menee sitten? Menee varmaan tästä ja sitten niin tosta se kääntyy takas sitten metsään. Eli äsken tosissaan ylitettiin myöskin tie, eli siinä kanssa pitää olla semmoinen vähän silmät auki, kun siitä menee. Viime yönähän on siis satanut lisää lunta. Ei sitä nyt ihan älyttömästi ole tullut, mutta on sitä jonkun verran. Mä olin tämän viime viikon, niin kuin en ihan kokonaan, mutta
aika isolta osin reissussa ja huomasin, että sillä välin lunta oli tullut kotipihaankin ihan kiitettäviä määriä. Ja nyt meillä on sitten täällä taas latua hetken matkaa. Eli kun mennään sillan yli, jossa kannattaa, että ei nyt just olla uralla ajele, että mieluummin just täällä menee niinku vaikka keskellä sitten, kun mä luulen, että noilla vapaan tyylin hiihtäjillä se ei ole niin suuri ongelma, jos siinä pieni jälki on kuin noilla pertsailijoilla. Tai mistä mä tiedän, kun hiihtoa harrasta. Niin, sieltä tulee koira vastaan latua pitkin. Eli näillä poluillahan siis saa myös ulkoiluttaa koiraa, eli se koiran kanssa voisi aivan hyvin kulkea tätä samaa kuin muutkin. Eli nyt mennään taas siltaa yli. Otetaan semmonen reitti, missä ei aiheuteta haittaa, eikä ihan hirveätä jarruteta, mutta pikkasen, että saadaan tultua takaisin reitille ilman, että tehdään reitille kuoppaa. Näin alustavasti voisin sanoa, että on liian pieni vaihde. Että tuo kävely tekee enempi tänne jälkeä kuin pyöräily. Mutta kyllähän niitä kun riittävästi on, niin kyllä sekin sen tamppaa sitten kyllä. Näähän siis nämä kävelijät kyllä sitten niin kuin näiden määrä olennaisesti vähenee sen jälkeen, kun toi Kesängin keidas ohitetaan. Eli se on sitten vähän pidempi lenkki. Eli monihan kävelee tuosta Kesängin keitalle. Kiva lenkki onkin kävellä, varsinkin tätä tämmöistä talviliikuntareittiä pitkin. Onhan tää ihan toista kuin tienposkessa kävely. Eli tää on kyllä, täällä on kaunista. Tosin osan matkaahan täällä nyt sitten tietysti ymmärrettävästä syystä on näitä tämmöisiä keinopuita, jotka on laitettu tuommoisella langoilla kiinni toisiinsa. Eli sähkölinjaahan täällä osan matkaa mennään sen takia, että tässä on valmis aukko. Eli toi on aikas tiivistä toi metsä, niin ei sinne kannata lähteä vetää mitään reittiä sinne, kun kerran valmiskin reitti on olemassa. Taitaa olla joku mennyt vähän kapearenkaisemmalla fätillä kuin mulla on. Näyttäisi vähän sillä. Tai sitten vaan tuntuu leveältä, vaikka se olekaan. Kyllä tässä niin kuin ero on. Saattaa olla, että ei tuo mukaan niin paljon leviä. Tai sitten se on vaan kova rengas. Se on sitten semmoinen vaihtoehto. Eli niin kuin tuossa alussa sanoin, niin laittakaa paineita vähän tälleen alkutalvesta niin alhaisemmiksi, kun täällä menee tätä keskitalveahan tämä kohta on. Tämä on tää vielä alkutalve, kun ollaan ennen joulua menossa. Aurinko ei muuten nouse nyt lainkaan, eli tää on nyt sitä kaamosta. Puolen päivän kieppeessä kello. Pilvinen kaamospäivä, jos olisi enempi kirkasta, niin sittenhän täällä olisi myöskin valosampaa. Eli ei se ihan niinku täysin pimeäksi vedä kaamoksessakaan. Oho, nyt mennään sillä lailla, että siinä oli, katsoin, että oli toi edellinen pyöräilijä uponut aika hyvin, mutta onnistuin välttämään saman kolon. Eli ei pahentunut se. Enkä itse tosissaan onneksi uponnut. Joo, ja sitten tosissaan niin kun varmaan huomaatte, niin vielä tällä paikoin paistaa läpi. Aina tulee jotakin kasvia sieltä, eli näähän vedetään nämä talviliikuntareitit nyt tänne ihan niin kuin umpiseen. Täällä ei mene mitään polkua alla. Ja sen takia pitää sitten vähän odottaa, että lunta on niin paljon, että pystyy sujuvasti kelkalla ajamaan.
Et ihan kaikkia reittejä ei ole nyt tälleen niinku heti alusta. Otapas nyt Luontokeskus Kellokas, Kesänkijärvi. Mehän lähdemme Kesänkijärven suuntaan. Noin. Joo. Kellokkaan reittikin siis oli näköjään tehty. Mä en ole ihan varma, että mun mielestä mä en sitä reittiä niin nähnyt tossa eilenpä kartassa. Tänään katsoin kyllä niin nopeasti, että en edes kattonut kaikkia reittejä läpi. Mutta mun mielestä eilen ei ollut vielä Kellokkaaseen saakka avattu. Mutta jos se olisi tänään avattu, niin sehän on ihan varsin jees. Jaha. Joo, että täällä on kanssa tää, että pitää olla vedet jäätyneet ennen kuin tänne voi reittiä vetää. Eli täällä on vähän silleen semisti märkää niin kuin aluksi. Mut sittenhän kun tossa tommonen sinänsä toi jääpohjahan on varsin hyvä sitten, kun siihen alkaa sitä lunta kertymään, niin on semmonen kova ja tasainen siellä alla sitten. Näähän reitit on sitten kevät-talvella, niin silloin niinku hiihtolomien jälkeen, niin näähän on sitten niinku todella makeet, siis semmoset kovat ja tasaiset. Ei tietysti aina näin käy, mutta useimmiten se on melkein kuin asfaltilla ajaisi. Silloin voi ajaa vähän kovempaakin. Nyt pitää niinku silleen hillitä tätä vauhtia nyt. Mä niinku menen ihan tälleen hyvin kevyttä ihan vain ja sen takia, että en vaurioittaisi yhtään pintaa, vaan pikemminkin saisin aikaan pinnan paranemista. Nyt vähän vauhtia tähän, ei jäädä kuoppaan. Noin. Sitten me tullaan tälle polulle, mikä tulee tätä Kesänkijärven parkkipaikalta. Menee tonne Kesänkijärvelle. Tätä pitkinhän on sitten kyllä ajettu jo minunkin videolla vähän monta kertaa. Mutta mennään taas. Varmaan tankoja asentoa säätää. Pikkasen niin kuin ehkä liikaa joudun nojaamaan tähän nyt. Musta tuntuu, että olisiko se pikkasen kääntynyt taas. En osaa sanoa. Ehkä mahdollisesti. Mutta nyt just en alas kyllä säätämään, mutta pienestä on aina kiinni asiat, että ja sitten voisi kokeilla vähän että auttaako penkin siirtäminen mitenkä. Koska mulla oli siis ihan aluksi niin oli silleen niin tosi jees. Sitten mulla vähän jotenkin pääsi siellä, kun työntelin pyörää tuolla Kellostopulin kurussa ja sieltä alas, niin silloinhan mulla sitten toi luiskahti väärään asentoon toi tanko ja sitten sen jälkeen mä sitä justeerasin, mutta se ei mennyt nyt ihan samaa asentoa. Se saattaa olla kyllä hyvin pienestä kiinni, että sitä jossakin välissä ennen seuraavaa retkiä mä käännän sitä ihan pikkasen, niin katsotaan minkälainen vaikutus sillä on. Mut niinku no niin, eli nythän me tultiin sitten, tuolla on Kesänkin keilas, nyt ei pysähdytä siinä, koska meillä on vähän pidempi retki tänään. Eli jos nyt olisi semmonen akuutti tarve täydentää energiavarastoja, niin siinä olisi ensimmäinen paikka tällä reitillä. Sitten, jos on omaa makkaraa mukana, niin tässähän oli siis juuri ohitimme Kodan ja tässä on sitten Laavu, eli Kesänkijärven Kota ja Laavu löytyvät molemmat täältä. Eli on siis kumpaankin tarkoitukseen, tai kumpikin vaihtoehto, että Kodassa on lämmin sisällä ja sitten taas Laavulla on mukavalla ulkoilmassa. Saattaa saada jopa kuukkeleita kaveriksi. Mutta siis täällä on joku hiihtäjä ollut nyt jostain syystä erehtynyt tälle reitille. Mun mielestä mä en ole varma, että meniks tuolta. On muuten pehmeä nyt
Mä vähän kyllä. Vähän lasken vielä painehia. Missäs mulla se on tuolla? Taas ylemmän ja helpompi ottaa. Eli alkoi tuntumaan niin pehmeältä, että pelotti, että mä teen tän uraan. Niin sen takia mä nyt sitten lasken vähän paineita, että se on toki vähän raskaampi polkea, mutta se ei haittaa. Mutta Oi, nyt multa tippuu mun korkki. On muuten varmaan tosi no niin, just jo. Nyt meni kamera lumeen. Varmaan tosi jees korkki noin niinku jossain oloissa, mutta näin niinku talvioloissa tämmönen kirkkaan valkoinen korkki, niin ei oo se ehkä paras. Ois saattanut olla musta parempi, mutta kaikkea ei voi saada. Tai en mä tiedä, ehkä näkin saa ostettua erikseen. Mutta eli tämähän siis onnistuu tää paineenpoisto näissä tämmöisissä venttiileissä niin, että tässä on tämmönen ruuvi. Niin ruuvaa sitä vähän auki. Ja sitten pystyy painamaan näin, niin se laskee sieltä sitä ilmaa pois. No mä lähden taas kokeilemaan, koska nyt ihan hirveitä hinkua saada semmosia aivan lättänöitäkään. Mutta kokeillaan. Sitähän saa säädettyä sitten lisää. Jos mennä takarengas vähän liiankin pehmeäksi, en tiedä. Mut eipähän uppoa enää. On vähän tämmönen semivetelä. Saattaa johtua siitä, että on pehmeetä. Tätä mäkeä joskus kun on mennyt tolleen niinku ei-sähköllä, niin mä oon tuntunut pitkältä. Eihän tää nyt, jotain kuin pitkä tää nyt oikeesti on. Se on vain, ja silloin tosissaan joskus oli lapset vähän pienempinä kanssa matkassa ja ne oli vähän pientä sanomista oli tän mäen suhteen. Ja Oiran kanssa käyn täällä. Joo. Selkeästi upottaa aina noissa, mistä on suksilla menty. Eli ei nekin näköjään just silleen rikkoo ton pinnan, että ei se sen pidempi mäki ollut. Ei, kyllä se vielä jatkuu. No niin, tämä se oli se fiilis, että se just kun luulin, että ollaan huipulla, niin vielä oli aina vähäsen. Ja sit kun oli sellainen ajatus etukäteen, että täällähän ei nousta yhtään. Jaha, nyt me jäätiin tähän. Oli sen verran pehmeä, että mä en viihtynyt jäädä sutimaan. Mieluummin niin, että kävelen kuin että sudin pilalle ton mäen tosta. Koska sitten siinä kestää taas ennen kuin siihen on muodostunut kunnollista. Ja edelleen vähän jatkuu. Eikä jos lähdette e-sähköllä, niin henkisesti varoitukaa, että siinä on tämmönen pitkähkö ylämäki täällä luvassa. Sitten jos tulee samaa takaisin, niin sitten on mukava pitkähkö loivahko lasku myöskin luvassa. Eli tosin nyt kun on tämmönen pehmeä, niin melkeinpä parempi, mukavammalta tuntuu mennä ylämäkeen tää, niin ei alaspäin tullessa, niin
riski, että vähän uppoaa sitten niinku liikaa ja löytyn pysähdys ja reittiin kuoppa. Vetelen sille aika pienellä vaihteella silleen, että ja yritän saada omaa voimaani säädettyä niin, että sitten vaan hidastuu noissa jyrkemmissä kohdissa ettei ala sutimaan. Lähdetään nyt vähän isompaa, kun lähdetään alamäkeen. Ja sen pituinen ylämäki se. Ja ei kyllä, se vielä pientä nousua on. Se tulee vielä varsin jees, kun tästä valmistuu kunnolla tää reitti. Oi että kun tätä pääsee sitten kevät-talvella ajamaan, niin on varsin makea. Täällä alkaa olemaan tämmösiä kauniin näköisiä puita. On kyllä kunnon talvimetsä. Ja kuten ehkä olette jo havainneet, niin tää talvireitti, niin tämähän kiemurtelee mukavasti. Ja kesäreittien ongelmahan on pikkasen semmonen, että siellä on aika paljon sitä suoraa pätkää. Johtuen siitä, että ne on alun perin tehty ajatellen hiihtäjiä ja kävelijöitä. Eli sitten kun vastaavasti niin kuin pyörällä niin kuin kiemurtelevampi, niin on mielenkiintoisempi ajaa. Se ei niin kuin haittaa, vaikka siinä tulee vähän ylimääräisiä kilometrejä. Jotenkin tuntuu, että tuossa kävellessä ja hiihtäessä niin pitää päästä suorinta tietä kohteeseen. Mutta tietysti onhan siinä varmasti pyöräillessäkin tätä ihan samaa sit, jos on tuolla kaupunkipyöräilyä, niin kaikki oikot nythän käytetään, ettei yhtään ylimääräistä metriä ajettaisi. Mutta täällä maastossa, niin tää nyt on oikeastaan niinku se paikasta toiseen siirtyminen ei ole se funktio, vaan se juttu on siinä, että saadaan ajaa täällä metsässä. Täällä on kyllä mukavan hämärätä tai tämmöistä hiljaista ja lumista ja no nyt on myöskin hämärätä. Mutta tämähän tästä vaan paranee kuule tuossa, kun hiihtolomat koittaa, niin alkaa olla jo aika hyvässä kunnossa nämä baanat ja lunta on sitten niin kuin vielä no niin kuin enempi ja puut ovat ehkä vielä enemmän tommosessa lumeen peitossa. Täällä nyt näkyy sitten tää, että miksi näitä reittejä tuossa näkyy kaatunut runko, jonka yli mennään. Eli tämän takia näitä reittejä ei voida niin kuin lähteä ihan vähällä lumella vetämään. Ja tässä menee hiihtolatu, josta on vaan siis niin kuin ihan pohjateltu. Sen takia tässä on mennyt joku suksilla, koska toi latu ei ole niin kuin vielä varsinaisesti valmis. Eli nythän on nyt niin onnellinen tilanne, että pääsee fillarilla pidemmälle kuin suksilla. Niin, sehän on kerrassaan mahtavaa. Ja tästähän sitten varmaan seuraa myöskin se, että koska meitä pyöräilijöitä ei ole ihan miljoonasti, niin on varmaan toi latukahvila vielä kiinni. Tämähän on viime viikolla vedetty mun mielestä ensimmäisen kerran tää reitti. Nyt mennään siis maanantai-päivään. Hän poikkeuksellisesti pääsi maanantaina ajelemaan. Ei ollut mitään sellaisia töitä sovittu, mitä ei voisi tehdä sitten tossa kun aurinko laskee, niin mä lähdin tähän valosan aikaan nyt tänne metsään. No niin, ja sitten kääntyi. Joho. Eli tästä mä lähtis sitten niinku pääsis kahvikeitaalle, eli tonne Ylläs
järven suuntaan. Mut me lähdetään tänne päin. Katsotaan, että onko meillä täällä reittiä ajettu. Ainakin tuolla luki, että on. Ja kun muukin on mennyt. Joo. Sieltä on tultu fillarilla. Mutta ihan pikkasen lisätä tää on kyllä aika pehmeä. Ehkä toi nyt täytyy katsella tuossa, jos mä tuossa pääsin tuossa pihassa vähän ottaa tukea, että katsoo, että minkä verran mulla. No niin. Täällä on nyt jollain muulla niin aikamoista jälkiä tullut. Eli jos tänne tulee niinku kovilla renkailla, niin siitä sit seuraa valitettavasti se, että tässä pehmeällä uppoaa. Et vaikka tuossa on menty fätillä, niin silti se uppoo niinku aika paljon. Yritän mennä vierestä. Katsotaan, jos saisi tasattua tätä jälkeä. Tosin tässä vaiheessa se ei uppoa vielä hirveän paljon, kun se ei ole paljon mitään luntakaan, mutta mullakin mielessä lähtee vinoa. Katsotaan. Siellä on. Käydään katsoa, onko se auki. Näyttäis oleva. Joo, on se. Kyllä tänne jollain on päässyt. Otetaan me sen siihen. Terve! Onko reitti pehmeä vielä? No kyllä mä aika pehmeäksi laitoin noin renkaat, kyllä sitten pääsin. Joo, se niin pojat ajoi sen meni tuosta ohi, se 9:30, 10 maissa meni kelkka ohi. Joo, ei ne kauaa ole mennyt silleen, että kun just sillä hilkulla ajaa, et niinku et viitti ajaa. Ei ole vielä virallisesti auki. Ei, joo. Eli kun ne ei ole vielä auki. Joo. Nyt sitten kun se saadaan, onneksi on pakkasöitä luvassa, niin tuo pakkanen tekee paljon, se kovettaa niitä. Joo, kyllä. Jaha, mitäs meillä täällä on? Katsoin Niivon haastattelut, kun Niivo sanoi, että ei ollut metriäkään matkalla, siis siellä kannustui. Siis se oli ihan älytön, siis se huuto vetää. Niin, siis nimenomaan, ja se oli niin joka metrillä. Niin se oli. Siis se oli Moikka! Se oli kyllä hieno juttu. Ja se on. Pikkasen laitetaan lisää siihen. Vähän lisäsin ilmaa. Laskin äsken sen niin tyhjäksi, että niin melkein vanteella ei vittu uskalla ajaa ihan semmosella.
Tämä oli Latvamajan pysähdys. Tässä otin siis tommosen kaarnikkamehun. Ja sain tietää, että reitti ei ole vielä noin niinku oikeasti auki. Eli avataan vasta sitten, kun se on paremmin kovettunut, mutta mennään nyt tälleen mainostarkoituksissa tämä nyt sit kuitenkin. Eli pehmeillä, nyt virta päällä, huomaa, että noin. Joo. Mennään. Täällähän mä olen ollutkin sitten näköjään ihan ainokainen ja nyt mä muuten katon minkä näköistä jälkeä mulla tulee. Otan tohon. No en uppoa. Nyt täytyy sanoa, että tämmönen jälki on nyt jees. Tollasella mun mielestä saa ajaa. Eli pidetään se tommosena niin, että se nyt näkee, että siitä on menty, mutta ei sitten yhtään sen enempää. Eli nyt lähdetään sitten tästä Latvamajalta niin kiertämään sitten tätä Kesänki tunturia. Täällä pop. Siinä oli, täytyy pysyä poissa tuolta reunasta, se ei sieltä pysyä keskellä. Joo, se ei tuolla reunassa ole vielä kovettunut, eli sieltä mistä on mennyt vain kelkka, mutta ei se lana, niin se ei ole vielä kova. Mutta kyllä tästä päästään, kun mennään varovasti. Eli ei mennä vauhdilla, vaan mennään silleen, että säästetään tätä reittiä nyt mahdollisimman paljon, jotta tämä nyt sitten kovettuisi. Sitten mä mietin tässä näitä, en tiedä sanoinko jo ääneen, mutta mielessäni pohdin, että kesällä niin kyllä aika harvoin tulee nähtyä täältä suunnalta. Tähänhän kyllä sit pääsee polkua pitkin tähän Latvamajalle ja tokihan täältä nyt sit jotakin polkua varmaan menee ympärikin. Tää menee nyt jo sitten, missä nyt ajellaan, niin sitten jo ihan suolla, että tässä on varmaan vähän kostea kävellä kesällä. Et se on sit pikkasen eri reitti kesällä, jos kiertää. Joskus on tullut ehkä kerran kierrettyä, mutta kun ei mitään varsinaista reittiä ei kulje, niin on tainnut jäädä kyllä siihen yhteen kertaan. Ja yleensä sitä tulee tehtyä niin, että sitä tulee kiivettyä tonne tunturin päälle, eikä suinkaan kierrettyä niitä ympäri. Mutta näin tässä talvipyöräillessä, niin nämä reitit menee pitkälti täällä nyt sitten matalalla, eli kiertää tätä tunturia. Eikä mene tonne ylös. Ja ihan nyt se hyvä onkin, koska nyt jos tämmöisellä vähän pehmeillä, jos lähtisi tonne tunturirinnettä ylös, niin ei se kyllä sitä kestäisi. Ootellaan, että jos tulisi kovat pakkaset, että tää nyt tähän jäätys, mutta tämähän on vähän semmoinen, kun nytkin on semmoinen 15 pakkasta, niin tää melkein olisi semmoinen parempi, että tulisi pikkasen ihan nopea suoja ja suojakeli ja sitten kova pakkanen perään, niin siihen tulisi semmoinen kansi ja sitten lunta kunnolla niin, että siihen sitten päästäisiin ajamaan uusi tamppauskerros siihen päälle. Ja sitten näitä tamppinkikerroksia sitten mahdollisimman monta. Oho, siinä oli pehmeä kohta. Eli mennään. Semmoisen, mikä huomaa tässä näin talvireittiä ajellessa, tietysti vauhtikin on hiljainen, mutta kun kesäreiteillä kun menee ja rymistelee, niin kun on niin kovia, niin tulee sitten semmoista tärinää. Ja tärinän seurauksena niin toi kameran pidike aina
se niinku löysää ja toi tippuu sitten tonne alas toi kamera. Ja sitähän ei tapahdu täällä, koska on tämmöistä pehmeitä ja mukavaa. Vähän vielä saisi tosissaan jäätyä pinta, mutta eli mäkin teen kyllä nyt niin, että mä pidän tässä vähän taukoa ennen kuin mä tuun tänne uudestaan, jotta en pilaa enempää pintaa. Tää on niinku siinä hilkulla, että haittaako tämä mun ajoa tätä vai eikö tää haittaa, mutta jos nyt aktivoituisin työntekoon tuossa loppuviikko ja sitten kattelisin, että miten se joulun aikaan nämä reitit, onko nämä nyt jo sitten kovettunut ja onko tullut uutta lunta ja onko niitä ehditty kuinka vetämään. Hän oli siis semmoinen, että mä varmaan sen takia vetin nää nyt aamusta, että viime yönä tuli lunta. Muutenhan nämä kantsis vetää illalla. Sitten kukaan ei niillä käymään. Ja sitten yöllä kun on kovempi pakkanen, niin se ehtii sitten siitä vähän jäätymään. Nyt tässä on ehkä vielä enempi tää pitää vaan vetää moneen kertaan, että se painuu toi reitti kovaksi. Tälleen 2 kerran jäljiltähän tää nyt ei ihan mielettömän kova, yllättävän kova on. Että kyllä jos vertaa siihen, että jos pelkällä kelkalla vedetty, niin ei tässä ajattaisi vielä ollenkaan, mutta näin pehmeillä renkailla tää menee tässä tämmöisellä lanalla vedettynä kyllä. Ja tämähän on tämmönen, mitähän tää on leveä, 80 senttiä, metri. Ei tää kyllä metriä ole, olisiko 80 senttiä. Mutta aika semmonen, siis tämmösiä polkuja kun ois kesälläkin näin mukavasti kiemurtelevia täällä metsässä enempi, niin ois kyllä kiva. Siis jotkut poluthan on todella mukavia, mutta sitten ne mitkä on näitä latupohjia, niin ne on mun mielestä vähän tylsiä, ajettavia. Ja sitten taas niin tietysti niille, jotka ei sitä kivikosta tykkää yhtään, niin niillähän on silleen jees. Mutta jos tänne rakennettaisiin kesäksi semmosia tasapohjaisia tämmösiä 80 senttiä leveitä kiemurtelevia polkuja maastoon, niin nehän olisi sellaisia, jotka kyllä varmasti innostais aika monta uutta maastopyöräilyn pariin. Sitten puhuttiin tuossa yhden kyläläisen kanssa tuossa viikolla nähtiin, niin että graveliin, eli tätä soralla ajoa, eli metsäautotietä ja sellaisia, niin että se nostaa suosiota. Näin niin kuin henkot menee tuntuu taas yhtä tylsältä kuin maantiepyöräily. En tiedä, saatan olla, että innostun vielä, mutta siis silleen niin kuin lähtökohtaisesti niin sitä on niin kuin koko lapsuuden ajanut maantietä ja gravelia ihan vain niin kuin pakosta. Mutta siis se on kuulemma nyt hyvinkin nousevaan tullut nyt tosissaan niitä gravel-pyöriä, jolloin ne kyllä kiinnostas. Mutta niin täällähän on siis ihan mielettömän hyvin noita metsäautoteitä. Siis niinku ihan vaikka minne pääsee semmoista soratietä pitkin. Kyllä mä nyt ajattelin, että mä ensi kesänä sellaista hommaa kyllä lähden testaamaan. Sellaista pohdintaa kesästä. Nyt tämä talvireittihän on sellainen, että tässä mä en ole kyllä tainnut kertaakaan nähdä kävelijää tällä polulla. Tosiaan nyt ihan miljoonaa kertaa käynytkään, mutta onpa käynyt kuitenkin. Niin talvella kun täältä mennyt, niin on kyllä aika lailla pyöräilyjäitä ollut vain tullut kohdalle. Ja mä jotenkin
ensin niin kuin muistelin, että tää kiertäisi myöskin Lainio, mutta eihän tää niin tee, vaan tää tulee tosta Kesänkitunturin ja Lainiotunturin välistä. Niin siitä sitten tonne Hangaskuruun. Ja sitä Hangaskurusta sitten niinku, siitä on nyt sitten niinku vaihtoehdot, että voi ajaa sitten tonne, siitä nyt lähtisi niinku, mulla on näin kauhean huono muisti näiden nimien suhteen, Kotamajalle. Niin Kotamajalta sitten niin, mut se on sitten se, jos sinne menee, niin se on tähän aikaan vuodesta ihan pelkkä pisto. Eli se pitää tulla samaa reittiä takaisin. Eli nyt kun tää on tämmönen pehmeä tää reitti, niin mä nyt vaan menen ihan vain tän niin kuin Karilaan ja Karilasta itse asiassa kyllä mä nyt varmastikin menen nyt siihen. Oletan, että se on aika kova siitä. Tai sitten ei ole. Mutta Karilasta menen sitten sinne, mistä pääsee sitten järven jään yli taas sitten ajamaan. Alkaa selkeästi toi vähän hämärtää. Se on tuossa 2 jälkeen, kun vetää tähän aikaan vuodesta, niin aika lailla pimeäksi. Eli mä en katsonut kelloa. Tietysti voisi tuosta katsoakin. Oho, siinä oli pehmeä. Selkeästi nämä alamäet vielä vähän semmosia, että se ei ole ihan joka kohdasta toi kelkka tai toi lana niin saanut sitä kovetettua. Eli ylämäet on niinku, siihen tuntuu, että siihen on niinku, niin siinä on, ylämäessä ja tasaisella. Niin riippuu aina vähän siitä, että minkälainen, jos se oli semmonen notkahdus takana, niin sitten ei onnistu. Katsotaan. Nyt mä teen kyllä semmosen, että mä vähän. Ja tää onkin jännä. Tää onkin tää kovempi nyt täällä reunassa. Eli se on menty tuolla, lana on mennyt pikkasen eri kohdasta kuin edellisen kerran. Katsotaan miten täältä menee. Joo, siinä oli sama homma. Eikä se oli vähän päässyt luikahtamaan sinne. Eli kun tässä on vasta 2 menty, niin toi vähän vaihtelee mistä kohtaa se on niinku, yritetään pysyä niin keskellä kuin vain mahdollista. Onkohan muuten Kurun ja Laakson ainoa ero se, että Kuru on tuntureiden välissä ja Laakso on vuorten välissä. Koska tietysti Laakso saattaa olla siis leveämpi, että Kuruhan on tämmönen kapea. Onko se niinku koko luokasta kiinni? Mut sitten taas Kurujahan voi olla tulla vähän ylempänäkin. Se ei niinku aina, se ei aina tarkoita, että ollaan täällä niinku ihan pohjalla. Tai niinku ihan kokonaan. Vaan sitten niinku tunturin huippujen välissäkin voi olla Kuru. Mut voiko vuoren huippujen välissä olla Laakso? Ehkä voi olla kyllä. Mut se on vaan sitten isompi. Niin, meillä on täällä vähän vettä on auki. Onhan tää nyt ihan juhlaa polkea tämmöstä tasasta baanaa, joka nyt lievästi pehmeä, mutta siis niinku keskimäärin tosi jees. Jaha, no niin, taas. Jaha, siis olisikohan tosta nyt joku akku loppumassa vai mitä toi touhua?
Oho, meillähän on katoin, että meillähän alkaa olla toi akku vähissä. Miten se nyt näin hyytyy? Mä en tietysti ladannut sitä lähtiessä, että tai sitten tämmönen vie enempi akkua. Mä oon kohta lirissä, koska sit jos tätä täytyy polkea ilman virtaa, niin se tulee kyllä laitoin nyt ekolle tänne, että mennään mahdollisimman tästä ei onneksi ole pitkä matka. Saattaa olla, että nykäsen Karilasta tielle, ettei tarvitse mennä niin, niillä oli joku kuvausjuttu siinä varmaan. Eikä hangaskuru jäi siihen. Nyt huomaa, että kun täällä on kävelty tätä pehmeää pitkin, niin tää meni kyllä ihan mökmöksi. Eli jos nyt lähdette tähän aikaan vuodessa tänne, laittakaa please lumikengät jalkaan. Niin ei tule samanlaista tätä mössöä tästä. Pehmeässä ajaminen niin kuluttaa akkua ihan eri tavalla kuin tolleen kovemmalla pinnalla ajaminen. Laitoin nyt tonne ekolle tämän, että jos tuossa tulee vielä mäkiä vastaan, niin olisi sit jotain vielä jäljellä. Ihan täysin avustuksetta ei jaksa. Niin. Tuli tässäkin opittua, että mä nyt katoin eilen, että joo, onhan siinä virtaa kun vaikka kuinka, niin olisi se nyt kannattanut täyteen ladata silti, kun se oli siinä seissy. Ilmeisesti se jotakin sitä menettää ja sitten se eli aivan täysi akku tämmöisessä vähänkään pehmeässä niin on kyllä tarpeen. Se saa sen käytettyä. Vähän nyt ollaan niin sanotusti, ainakin tiedän, että ollaan niin oikeassa suunnassa varmaankin ehkä. No niin, täältä on mennyt joku muukin, mutta miksi tässä on vain... on tässä on varmaan kääntynyt tossa. Täällä näyttää uponneen aika paljon toi. No, yritän saada tasoitettua tätä jälkeä vähän sen. Tosissaan toi kesäreitti kanssa tässä kohtaa. Ja nyt me katsomme Kotamaja tonne päin.
ei lähdetä Kotomäelle, kun lähdetään tänne Karilaan päin. Joo. Muuten saadaan tulla ees takaisin tämä sama reitti. Mut joo, tässä nyt näkyy semmonen, että jos liian kapealla renkaalla kautta kovilla rengaspaineilla lähtee tämmöiselle pehmoselle, niin sitten on sellainen ongelma, että se näyttää uppoavan niinku vähän joka paikassa. Eli malttakaa vielä hetken aikaa. Jos tulette jalan, ottakaa lumikenkäiset jalkaan. Jos tulette fillarilla, tulkaa sähköfatbikella, tai siis tulkaa fatbikella, jossa on ilmanpaineet niinku laskettu mahdollisimman alhaisiksi. Nyt mennään tälleen tämmöisen, mikä on niinku ihan puhtaasti talvireittiä. Kesällä tästä ei reittiä kulje. Aikaisemmin tää on mennyt mun mielestä pikkasen eri kautta tää talvireitti. Tai sit mä muistan vaan väärin, mutta en mä kyllä muista. Mutta saattaa se olla, että tuohon sitten tulee vielä jotakin muutakin. Mutta ihan kivan kierroksen kyllä tekee. Siis tuosta Hangaskululta tänne Karilan suuntaan. Et tossa nyt oli tietysti se, että nythän tosta pääsee näppärästi sinne Kotamajalle kanssa. Eli silleen fiksusti mietitty kyllä. Kengänjäljet kyllä tekee tähän niinku rikkoo kyllä kaikkein eniten, että jos niinku se on vielä pahempi selkeästi kuin toi pyörä, niin se ei pääse kyllä kovettumaan, jos ne niinku saman tien talsitaan rikki toi pinta. Ja se tulee lämmin, kun tälle ekovaihteen päälle, ettei lopu akku, ettei joudu missään työntämään. Ja muutenkin varmaan ihan hyvä ajaa tälle hiljaa, jotta ei rikota tota pintaa yhtään enempää. Mitä se nyt on mennyt jo rikki? Sähköpyöräily on silloin mukavampaa kuin raskia elää tuolla runsaammalla avustuksella. Ja koska nyt on vähän semmonen, että tuntuu, menee vähän niinku urheilun puolelle tämä homma. Ja sitten tosissaan kyllä näkyy tää, että kun täällä on menty vähän liian kaposilla renkailla ja kävelty, niin tää on kyllä jo rikki tää pinta tästä, että se ei nyt ole ihan nyt vielä siinä kunnossa, että olisi niinku hyvä. Nythän mä säästän noissa valoissakin. Sen verran vaan pidän näen ton pinnan. Ettei lopu. Se akku ottaa ja valot ottaa virtaa akusta. Jaha. Ja ne vielä pehmeämpi kohta. Huh. Jatketaan matkaa, ettei mene lasit huuruun. Kokonaan heti jos pysähtyy tälleen tiukempaan poljettua, niin alkaa mennä noin lasit niin umpeen, ettei näe mitään. Eli tää pitää koko ajan pieni liike menossa. Ja sitten
päästään poikkeen täältä. Tää tuntuu nyt yllättävän pitkältä pätkältä tämä Hangaskurun tulo, mutta johtuu nyt siitä, että ajan aika hitaasti. Niin säästelen nyt sähköjä ja yritän myöskin ajaa niin, että tasoittaisin noita jälkiä, mitä tänne on nyt tänään talsittu ja fillarillakin tullut, jotta se olisi sitten vähän paremmaksi reitiksi tulisi. Mutta tosissaan on nyt sen näköinen tämä reitti, että voisi tällainen itse pitää suosiolla viikon taukoa ennen kuin tulen uudestaan tähän ajamaan. Ja Velhonkohdalla voisi mennä, koska se on kyllä niin tallaantunut polku, että siellä mä kävin tuossa 2-3 viikkoa sitten, niin että sinne voisi kyllä mennä hyvinkin ajamaan, koska vaikka sitä nyt sitten ajetaankin tälleen tätä talvireittiä, niin sitä on jo ennen kuin alettu ajamaan, niin ajettu jo aika paljon, koska mun käsittääkseni se nyt enimmäkseen menee ihan oikeita polkua pitkin, jota pitkin sitten on jo valmiiksi ajettu. Mä oon ajanut 20 kilometriä on tullut jo. Eli se, että kun noista akuista sanotaan, että että niillä pääsee 100 kilometriä tai 150 kilometriä, niin se on ihan täysin kiinni olosuhteesta ja siitä, että mitenkä akkua käyttää. Ja boostia päälle ja pehmyt pohja, niin ei kyllä se rapia 20 kilometriä on se maksimi silloin. Siinä mielessä niin kun valittee fillaria, niin kannattaa vähän katsoa sitä. Yksi kriteeri on ehkä se akun koko. Jos mulla olisi ollut nyt tässä 500 akku tämän rapia 600 sijasta, niin tämähän olisi jo loppunut. Eli esimerkiksi mitä noissa vuokraamopyörissä nyt pääosin on tossa. Niin siinä mielessä tää valinta nyt oli ihan hyvä. Niin kuin niiltäkin osin. Tosin vaikka jos olisi tonninen akku, niin se olisi kauhean kiva, mutta sitä alkaa viemään vähän enempi taas tilaa. Mutta sehän sitten siis se, että akkuahan saa säästettyä sillä, että ajaa hitaammin ja hoitaa polkemisen itse sen sijaan, että akku hoitaa. Eli Ekolla saa sen pienen avun siihen ja sitten pientä vaihdetta, niin siinähän sitä sitten menee. Sitten tietysti jos ajaa kokonaan ilman sähköä, niin tokihan se sitten on vielä vähempi kuluttaa sähköä, kun se kuluttaa silloin ollenkaan. Mutta tässä on kuitenkin massaa tässä fillarissa on sitten sähköisyyden johdosta, että se ei ole sitten ihan sama kuin että ajaisi tavallisella fillarilla. Ettei se on kyllä selkeästi niin raskaampi ajaa ilman sähköä. Vähän kovempi pohja, niin alkoi heti kulkemaan paremmin. Mutta pehmeneekö se taas kohta? Siinä on nyt joku jääkohta. Alkoiko täällä kylmenemään, mutta vähän alkoi varpaita paleelta. Se toki sitten tietysti selittäisi myöskin akun keston heikkenemistä sekin, että jos vetää pakkaselle ja tätä polkua on käynyt kävelemässä porot. Niin.
Jes. No niin. Täältä tullaan. Niin, meillähän on täällä porosia. Jaha. Tässä pätkässä mennään nyt sitten yhteistä reittiä hiihtäjien kanssa, kun on latu. Ja näyttää tästä porotkin kulkenee. No niin, nyt sit loppu. Nyt loppu toi virta. Joo, kokonansa. Nyt täytyy tehdä niin, että menen tohon ja pumppaa vähän renkaat kovissa tietä pitkin sitten takaisin. No mullahan nyt sitten niin kun ei mennyt ihan putkeen tämä retki. Ja se oli suurin piirtein tuolla latukoneen paikkeilla. Varmaan itse asiassa vähän aikaisemmin jossakin täällä, kun mä nyt sitten huomasin, että mullahan ei ole kuin 1 palkki enää akkua jäljellä. Ja täällä sitten aloin sitten himmailemaan sitä. Eli laitoin ekolle ja pienellä vaihteella sitten poljeskelin tämän niin kuin loppupätkän. Ja sitten tässä Karilan just ennen navettakalleriaa, niin siinä loppui sekä fillarista akku että sitten loppui myöskin kamerasta akku. Eli ensin taisi loppua fillarista ja sen jälkeen kamerasta, eli tallennukset loppu siihen. Kävin siinä sitten kaffella ja sitten itse asiassa päätin, niin vähän pumppailin, yritin saada lisää sinne renkaisiin ilmaa, että josko sitä niin jaksaisi polkea. Se oli meidän aika raskas polkea ilman sähköä, kun siinä oli niin kuin ne renkaat laskenut melkein tyhjiksi. Niin, mutta mulla oli niin pieni pumppu, että kyllästyin siihen pumppaamishommaan. Eli mä sitten päätin, että minähän ajelen sitten tuolta tietä pitkin sitten ja pyörätietä sitten pitkin takaisin. Mutta ikinä ei ole kyllä niin raskasta ollut pyörätiellä ajaa, että ihan meni kuntopyöräilyn puolelle. Eli sen nyt ainakin opin, että ihan tasan viimeinen kerta on, kun en lataa pyörää just ennen lähtöä. Eli olisin sillä päässyt niin kuin varmasti vähän pidemmällekin ilman tai sähkön kerran, jos olisin. Ja se toinen on se, että kyllähän sitä nyt tuolla pehmeällä renkaalla ajaa, niin silloin se rasitus on vastus paljon suurempi, jolloin silloin tarvitsee sitten energiaa enempi, niin se kuluttaa myöskin sitten sähköä, eli sitten olisi vaan pitänyt mennä vähän hitaammin pienemmällä vaihteella ja niin vähemmillä tehoilla, niin sitten olisi päässyt sitten varmaan ehkä koko kierroksen, mutta vaikka ne fillarit lupaa, että niillä pääsee 100 kilometriä tai 150 kilometriä, niin ei se sitten noissa olosuhteissa niin mene, että renkaat täynnä kovalla asfaltilla, niin kyllä pääsee varmasti, mutta tuolla sitten kun on pehmeämpää, niin silloin se on eri tilanne. Ja varsinkin se, että kun niitä ilmanpaineita niistä renkaista kun laskee, niin sitten se niin muuttuu työläämmäksi. Mutta tosissaan tähän aikaan vuodesta, niin laskekaa niitä ilmanpaineita, koska jos ette laske,
niin aiheutatte sinne uraan ja se joka kerta kun sinne tulee uraa sinne tonne reitille, niin sit siinä on sellainen ura, että siinä olisi kauhean kiva saada semmoinen tasainen kova pohja. Ja toinen mitä olisi kiva, jos vältettäisiin, niin olisi kävelyä siellä ilman lumikenkiä. Tokihan se on ilmoitettu, että se on kävelyreitti, mutta se ei oikein se pohja vielä nyt tähän aikaan vuodesta kestä, kun se on nyt kai ilmeisesti 3 kertaa nyt ajettu vasta, niin se ei ole vielä mikään kova. Ja sitten kun se rikkoutuu, niin se on sitten rikkoutunut. Että sitten kapeampi pyöräisillä fillareilla, niin sinne ei kyllä nyt tässä keskitalvella ole kyllä vielä mitään asiaa. Että sitten keväällä, kun se on semmoinen ihan jäisen kova, niin se on sitten ihan semmoinen kivikova, mikä ei mene millään rikki, niin se on sitten eri juttu silloin. Silloin se on melkein sama, millä siellä ajaa, mutta nyt tosissaan läskipyörällä ja kumit sitten mahdollisimman löysiksi niin, että silloin se paine jakautuu laajemmalle alueelle eikä tee reikää siihen väylään. Mut joo, mukava kun jaksoitte kuunnella ja katsella loppuun saakka, mutta suosittelen tosissaan tätä nettikarttaa ja sitten tuonne maastoon kannattaa ottaa maastokartta mukaan, niin sitten ei jää kiinni siitä, jos kännykästä loppuu akku. Morjesta.